No niin, hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa tänne Ajatuspaja Alkion ja Maaseudun Sivistysliiton keskustelutilaisuuteen, jonka aiheena on iskun kestävä ja vastustuskykyinen Suomi ja 50 ehdotusta siitä, mitä nyt pitäisi tehdä. Minä olen Pauliina Maukonen ja toimin Ajatuspaja Alkion tutkimuskoordinaattorina. Ja tässä alussa minulla on ihan oiva mahdollisuus kertoa teille ihan lyhyesti muutamalla sanalla, mikä on Ajatuspaja Alkio, jos se on teille ennestään tuntematon. Ei ole mikään ihme, jos se olisi ennestään tuntematon, koska Ajatuspaja Alkiohan on perustettu nyt viime toukokuussa. Ja me toimitaan Maaseudun Sivistysliiton siipien suojassa ja ollaan poliittinen ajatuspaja, aatetaustaltamme alkiolainen. Ja meidän tehtävänähän on tuottaa ennen kaikkea soveltavaa tietoa kaikelle päätöksenteon. Mä päästän täältä samalla ihmisiä sisälle. Niin, päätöksenteon tueksi. Ja lisäksi meidän tehtävänä on järjestää keskustelutilaisuuksia ja koota ihmisiä yhteen ideoimaan sitä parempaa ja yhteistä huomista ja tulevaisuutta. Eli Ajatuspaja Alkio kokoaa, tuottaa ja jalostaa ideoita. Sen voisi kiteyttää tällä tavalla. Ja sen asian tiimoiltahan ollaan tänäänkin sitten koolla. Ja meillä on tänä illan ohjelmassa, aluksi kun päätän oman puheeni, niin toimittaja Johanna Korhonen esittelee keskiviikkona julkaistun tämän raporttinsa tästä iskun kestävästä ja vastustuskykyisestä Suomesta. Ja ennen kaikkea niin kuin kuntatasoa koskien, koska tämä iltahan on sitten kuntatoimijoille ennen kaikkea tarkoitettu. Ja Johannan puheenvuoron jälkeen meillä on sitten kommenttipuheenvuoro Antti Kivelältä, joka on Kuopion kaupunginhallituksen puheenjohtaja. Ja hän sitten on tutustunut ensinnäkin tähän Johannan raporttiin ja kommentoi sitten näitä näkemyksiä nimenomaan sen kuntapäätöksenteon näkökulmasta. Ja sitten tuossa noin puolen aikaan päästään sitten siihen vaiheeseen iltaa, jolloin on teidän vuoronne. Eli annetaan keskustelulle ja kysymyksille mahdollisuus ja viedään loppuilta niiden tiimoilta sitten eteenpäin. Ja ihan viimeiset 5 minuuttia varataan tuolle meidän koulutussuunnittelija Leena Markiitille. Ja Leena kertoo meille sitten ennen kaikkea keskustan kuntavaaliehdokkaille sitä, että mitä kuntavaalikoulutuksia keskustalla on tulossa ja mikä on tämä keskustan Moodle-oppimisalusta ja miten sitä käytetään. Et sellaisesta illasta olisi tänään kyse. Ja viikonlopun viettoon me päästään tuossa 7 aikaan, että ei kovin pitkään täällä mene. Mutta ennen kaikkea tervetuloa ja nyt minä vapautan näyttämön Johannalle ja sammutan oman kameran. Johanna, ole hyvä. Laitan Johanna ääni päälle. Kiitoksia Pauliina. Tervehdys kaikille täältä Vantaalta. Hauska nähdä nämä pyörylät tässä tietokoneen ruudulla. Mulla on nyt ilo esitellä tätä raporttia, joka julkaistiin keskiviikkona, miten rakentaa iskun kestävää ja vastustuskykyistä Suomea. Ja tässä lähtökohtana on oikeastaan tämmöinen synkeä aihe, josta kukaan ei haluaisi oikeasti kuulla enää mitään, eli tämä korona. Olemmehan kaikki saaneet siitä aivan moninkertaisesti tarpeeksemme, ja mikään ei ole niin viheliäistä, kun vielä joutuu perjantaina kuuntelemaan lisää korona-aiheista pohdintaa. Mutta nyt ei oikeastaan olekaan kysymys siitä, vaan lähtökohtana on se ajatus, että tämä korona ei ole Suomen ensimmäinen vitsaus, ja se valitettavasti ei ole myöskään Suomen viimeinen vitsaus tai maapallon viimeinen vitsaus. Ja jos halutaan positiivisesti ajatella, niin se on ollut semmoinen heräte, joka myöskin pakottaa toimimaan. Ja on aika paljon ihmisiä, jotka kokevat, että he haluaisivat tehdä jotakin asioiden hyväksi, tehdä omalla toiminnallaan, vaikuttaa jotenkin siihen, että tulevaisuus olisi menneisyyttä parempi ja että niin kuin pystyttäisiin tässä kohti ottamaan opiksemme ja tekemään sitten semmoisia asioita, joita meidän ehkä muutenkin pitäisi tehdä, mutta ei olla saatu aikaiseksi, niin tämä korona nyt sitten siihen vähän niin kuin ruoskisi, että tarkoitus olisi johonkin ryhtyä. Ja pelkkä odottaminen on tavattoman tuskallista, eli jos aikaa menee siihen tai kevät kuluu siihen, että odottelee vaan, että no joo, että saisi rokotteen ja olisi kuntavaalit, niin sehän on aika
aika tuskaisaa, mutta se, että voi jotakin tehdä asioiden hyväksi, niin sehän on sinänsä jo tämmöinen niin kuin piristävä ja virkistävä ajatus. Ja mä rupesin tekemään sitten tätä selvitystä niin kuin sillä tekniikalla, että mä mietin, että mikä olisi semmoinen hyvä kombinaatio ihmisiä, joilla olisi jotakin sanomista ja ehdottamista. Niitä voi olla tutkimusmaailmasta tai politiikasta tai kansalaistoiminnasta tai näin. Ja sitten eri puolilta Suomea, eri ikäisiä ja naisia ja miehiä, että minäpä ihan kyselen, haastattelen, että mitä heillä tästä teemasta tulisi mieleen, että mitä pitää kenen tehdä, jotta Suomesta tulisi iskun kestävämpi ja vastustuskykyisempi yhteiskunta. Ja se iskun kestävyys-sana, niin jos ajattelee, että mitä semmoinen tarkoittaa, niin iskun kestävä ei ole välttämättä vain sellainen, joka on kova ja raudasta ja teräksestä tehty, vaan siis iskun kestävä voi olla sellainen, joka joustaa, sopeutuu, taipuu ja vaikka notkuu, mutta ei murru, eikä halkea, eikä niin kuin kompastu omiin keskinäisiin erimielisyyksiin, sisäiseen riitelemiseen, tappelemiseen, ynsy tämmöisiin juttuihin. Se on iskun kestävyyttä, että oho, täältä tuli tämmöinen isku, mutta mieluummin taivumme ja joustamme ja sopeudumme kuin murrumme ja hajoamme siihen. Se olisi pyrkimyksenä. Sitten mä tein tässä myös semmoista työtä, että mä kokosin ideoita ulkomailta, että mitäs kaikkialla muualla on nyt ryhdytty tekemään. Ja mä aivan silmät pyöreinä luin asioista, joita maapallon esimerkiksi hyvin suurissa kaupungeissa, siis semmoisissa valtavissa kaupungeissa, oli ryhdytty tekemään nyt tämän koronan takia ja innoittamana. Mä luin, että Brysselin keskusta oli päätetty lopullisesti ja kokonaan sulkea autoliikenteeltä, jotta ihmisille tulisi enemmän tilaa kävellä siellä kaduilla. Sitten Milanon kaupunki oli jo vuosia tuskaillut sen kanssa, että mitä tehdään, kun kaupungin keskusta on täynnä autoja ja kukaan ei mahdu mihinkään ja ilmanlaatu on huono. Nyt sitten kun lyhyeksi ajaksi korona tyhjensi kadut, niin ripeä pormestari keksi, että nyt äkkiä betoniporsaat sinne paikalle ja niitä ei haettu sieltä sitten enää pois. He pystyvät toteuttamaan tämmöisen systeemin, ja siellä tietenkin kauhea poru tuli tästä, että no nyt talouskasvu ja kaikki tämmöinen heikkenee, kun ei voi ajella autolla keskustassa, mutta linjaus oli sitten se, että talouskasvua voi tehdä muullakin tavalla kuin ajelemalla autoa keskustassa, että se vapaa kaupunkitila on mahdollistanut kokonaan uudenlaista toimintaa ja yrittäjyyttä. Ja sitten mä luin tämmöisiä, miten New Yorkissa oli otettu valtavia määriä autokatuja, siis joku tämmöinen 50-100 kilometriä autokatuja, nyt sitten kevyen liikenteen käyttöön ja saatu voimaa tehdä tämmöisiä muutoksia, mitä haluttiin tehdä. Ja nämä on niin kuin maailman suurien metropolien juttuja, mutta ne havahdutti mut ajattelemaan vielä hartaammin sitä, että mikä valtava voimavara meillä onkaan täällä, tämä meidän väljyys. Että meillä oikeasti on sitä tilaa ja pahimpina aikoina ei ollut mitään ulkona liikkumiskieltoa eikä mitään tällaisia, että ulos sai mennä. Ja sitten, mutta näistä ulkomaisista ideoista, niin sieltä sukeutui yhtä sun toista sitten myös keskusteluihin näiden suomalaisten haastateltavien kanssa. Esimerkiksi se, että jos maailmalla on herätty tämmöiseen biodiversiteettiä suosivaan kaupunkiluonnon hoitamiseen, niin nämä ovat ajatuksia, jotka yhtä hyvin on sovellettavissa missä tahansa kirkonkylässä ja siinä rumassa liikenneympyrässä, joka on siinä keskellä niin kuin S-Marketin tuntumassa, että voisiko siitä pyörylästä vaikka nyt tehdä semmoisen pienen biodiversiteettikeitaan, joka suosii erityisesti pörriäisiä, niin tämä on täysin minikokoinen kunnallinen kehittämisidea, mutta voi olla mahdollinen ja tuottaa iloa monille. Minäpäs pistän nyt tämän esitykseni tähän. Meidän, kuten Pauliina tässä sanoi, niin meidän ideahan olisi se, että me tuotetaan ideoita teille. Ja nyt jos tämä ei näy, niin toivon saavani tästä tiedon. Näkyy hyvin. Hienoa. Ja Pauliina esitteli tuossa jo Alkiota, ja mä nostan siitä lähinnä tämän idean, että siis Alkion idea on ollut koota, tuottaa ja jalostaa ideoita, jotta sitten päättäjät eri puolilla, eri tasoilla, joka puolella voivat valita parhaat ja nostaa niitä keskusteluun ja ryhtyä edistämään niitä, jotka olisi hauskimpia. Ja tämmöisen raportin tekijän unelmahan on se, että te, jotka nyt olette aktiivisina kunnissanne eri rooleissa, kuntavaaliehdokkaina ja muuten, niin te valitsette näistä hauskimpia, teille sopivimpia juttuja, sovellatte niitä, että mitä se just teillä tarkoittaisi. Ja sitten poimitte jonkun sopivan kourallisen ja otatte niitä sitten vaikka vaalityönne aineksiksi. Ja pelkästään jo se kuntavaalikampanjoiden tekeminen on kauhean tärkeä ja hieno tilaisuus, jossa voi nostaa esiin erilaisia asioita ja ottaa puheeksi kaikenlaista sellaista, mitä tavallisena
arkena sitten ei tule tehdyksi. Tosiaankin meillä tämä raportti jakaantuu tämmöisiin erilaisiin teemoihin. Teemoihin ideoita muun muassa tästä vehreydestä ja väljyydestä ja kaikenlaisesta moninaisuudesta. Ja tätä ei tarvitse lueta nyt lukemaan tätä itseksensä tässä, enkä minäkään rupea lukemaan tästä ääneen, mutta esittelen päällimmäisiä. Mä poimin täältä semmoisia, mitkä vois toimia hyvin juuri kuntakontekstissa. Ja vihreät ja väljät ympäristöt otetaan suunnittelun lähtökohdaksi kaiken kokoisissa kaupungeissa. Tämä kaupungeissa aina kaivataan näitä lisää luontopolkuja ja ulkoilureittejä, mutta kyllähän niitä kaivataan myös pienemmissä taajamissa ja pikkukaupungeissa ja kuntakeskuksissa, että pyöräilyt, skeittailut ja kaikki muut tämän tyyppiset asiat, niin niillähän on aika merkittäviä tämmöisiä mielenterveysvaikutuksia esimerkiksi tämmöisissä koronaoloissa. Että se, että suomalaiset on pysyneet niinkin hyvin järjissänsä, niin se selittyy varmaan hyvin paljon sillä, että me halusimme ulos ja me pääsimme ulos. Tätä voidaan niin kuin edistää kunnissa hyvinkin monilla keinoilla. Sitten tämä monimuotoisuus on erittäin vakava asia ja kun se lähtee luonnon diversiteetistä eli moninaisuudesta, eli siitä, että kaikenlaisia lajeja on ja kirjoa on, että diversiteetti tuottaa turvaa aina ja kaikkialla. Ja tämmöinen monimuotoisuuden edistäminen voi olla kunnassa myöskin keskeinen tämmöinen strategisen ajattelun osa. Että jos kunnassa päätetään, että kaikessa toiminnassa suositaan moninaisuutta, niin silloin se tarkoittaa luontoa, elinkeinoelämää, kulttuuria, erilaisia ihmisiä. Kunta voi arvostaa näkyvästi myös sitä, että kunnassa asuu erilaisia ja eri taustoista tulevia ja monenlaisia ihmisiä, jotka elävät kukin omanlaistansa elämää. Sitten näitä luonnon biodiversiteetin ideoita tuli tässä hankkeessa runsaasti. Esimerkiksi turhan ruohonleikkuun lopettaminen ja nurmikoiden muuttamiset kukkaniityiksi kaikkialla pienilläkin keskusta-alueilla. Ja semmoinen aktiivinen monimuotoisuusajattelu pitäisi nostaa uuteen kundiaan, eikä vaan, että me ollaan erikoistuttu tähän ja me tehdään just sitten vaan tätä. Ja sitten sitä moninaisuutta on myöskin se, että kunta voi lisätä määrätietoisesti sosiaalista osaamista, eli edistää sitä ihmisten ja ihmisryhmien kyvykkyyttä tulla toimeen keskenänsä ja hoitaa asioita fiksusti ja rikastua toisistansa. Niin se, että Suomessa elää monenlaisia ihmisiä, niin sehän ei ole sinänsä mikään uusi asia. No sitten tuli aika paljon hauskoja ehdotuksia, joita kunnissa olisi hyväkin soveltaa, niin kuin vaikka tämä ostetaan läheltä juttu. Että jos vaikka koulu- ja laitosruoka olisi aina lähellä tuotettua, niin sehän mahdollistuu sillä lailla, että kunta hankinnoillaan päättää suosia paikallista ja lähialueiden taloudellista toimintaa ja sen monimuotoisuutta, että se voidaan määrittää hankinnan kriteeriksi ja antaa siitä pisteitä, että jos vaikka kouluruoka ja laitosruoka on lähellä tuotettua ja lähellä jalostettua, niin aina sen parempia tällä tavalla saa sitten pisteitä tarjouskilpailujen osanottajat. Sitten tuo oli veikeä idea, joidenkin haastateltavien kanssa puhuttu, tämä oma aari jokaiselle. Että nyt kun tämä Suomessa kerran on tämä uskomaton tilanne, että meillä on tätä tilaa ihan oikeasti. Me ollaan niin kaukana kaikista näistä miljoona kaupunkien asutustihentymistä, niin eikö olisi hauskaa, jos jokainen halukas ihminen, ihan riippumatta siitä, missä kunnassa hän asuu, voisi saada sen oman aarinsa. Eli myös pienemmissä taajamissa on ihmisiä, jotka asuu kerrostaloissa ja rivitaloissa ja olisivat kiinnostuneita näistä omista 10x10 läntin tiloista, niin jos sen saisi hyvin halvalla käyttöönsä, niin se ilahduttaisi ja tuottaisi myöskin sitä tekemisterapiaa, että se olisi aika hauskaa. No sitten moni ihminen ehdotti, että pitäisi saada niin kuin näitä monipaikkaisuuteen liittyvästi tätä etätyömahdollisuuksia kaikenlaisiin pieniin kuntakeskuksiin, että eikö olisi ihanaa, jos kuntakeskuksesta tyhjentynyt pankkikonttoritila tai joku tämmöinen vastaava, josta on joku firma muuttanut pois, niin perustetaan, sanerataan tämmöiseksi pysyvää etätyötä tai tilapäistä etätyötä palvelevaksi tilaksi, josta voi hyvin edullisesti vuokrata oman ovellisen pienen työtilan tai käyttää yhteistä tilaa. Tämmöisessä tilassa pitäisi tietenkin olla viimeisen päälle vermeet, eli siellä pitäisi olla hyvät tietoliikenneyhteydet ja äänieristetty puhelu- ja neuvottelutila ja sitten nämä normaalit kahvinkeitin jääkaappi ja skanneri kautta tulostin. Ja jos oikein hyvin kävisin, siellä olisi vielä ihminen paikalla, jolta saa sitten neuvoja. Tämä voisi olla kunnan palveluna ihan oikeasti kauhean merkityksellinen hyvin monille ihmisille. Sitten toi ei liity kunta-asioihin, mutta
tuo, mutta että monipaikka, siis kunta liittyy kunta-asioihin erittäin paljon, mutta se ei ole kunnan päätettävä asia tämä monipaikkaisuusjuttu, vaan sehän olisi niin kuin lainsäätäjien asia, että pitäisi löytää sellaiset hallinnolliset ratkaisut, joille ihminen voi elää niin kuin ihan monenkin kunnan asukkaana ja sitten, että myös vaikka se kunta, jossa ihminen viettää puolet vuodesta, niin se saisi osan näistä verotuloista ja voisi rakentaa palveluja siltä pohjalta. Siitä voivat hyvin kuntavaaliehdokkaatkin puhua tästä asiasta, vaikka se ei ole kuntien päätettävissä oleva asia, mutta että jos tulisi painetta, niin sitten valtion lainsäätäjät tästä asiasta myös pikkusen enemmän motivoituisivat. Se ei saa olla niin kamalan vaikeata, kun se on monien ihmisten arkea ja todellisuutta jo nytkin, että vaikka kuinka monella meistä on montakin paikkaa, jossa voisi ihan mielellään olla. Sitten tuossa jaksossa oli kaikkia hauskoja, tehdään itse sähköä tyyppisiä systeemeitä. Sitten näistä tiloista, kun kunnat aina rakentaa kaikenlaista ja tämä korona on aiheuttanut ihan uudenlaisia tilanteita, niin nyt on noussut arvoon arvaamattomaan ne sellaiset tilat, jotka voidaan muuntaa johonkin toiseen käyttöön tarvittaessa. Ja nythän tässä ei ole, kun meillä on kuitenkin tilanne pysynyt aika hyvin hallinnassa, ei ole tarvinnut mitään suuria ihmeellisiä asioita tehdä, vaikkakin esimerkiksi terveyskeskuksissa on ollut todella hyvä, jos rakenne on ollut se, että johonkin saadaan vedettyä lasiseinä ja tehdä sitten niin kuin koronavastaanotto toiseen paikkaan ja sitten joku tämmöinen turvallinen tila sitten toisen tyyppisille ihmisille. Mutta joku haastateltava otti esille esimerkiksi semmoisen, että joka kuntaan kun tehdään mikä hyvänsä niin kuin urheiluhalli tai joku tämmöinen isompi tila, niin sinne rakennusvaiheessa olisi edullista laittaa sähköä, vettä, viemäröintiä ja ilmanvaihtoa sen verran niin kuin valmiiksi, että se voidaan ottaa käyttöön tarvittaessa ja tehdä siitä vaikka tilapäissairaala tai joku tämän tapainen rakennelma. Silloin kun se on otettu rakennusvaiheessa huomioon, niin silloin se ei vielä olisi kauhean kallista. Ja kriisitilanteessa se olisi ihan kullanarvoista ja sitten kun maailmalta on katsottu uutisia näistä, miten parkkihalleihin rakennetaan sairaaloita aivan epätoivoisiin oloihin, niin siinä tulee mieleen, että meillä olisi nyt hyvä pelinpaikka niin kuin ottaa kuntarakentamisessa huomioon, että rakennetaan jo valmiiksi sellaista, että tilat ovat muunneltavia ja niitä voi käyttää muuhunkin kuin siihen alkuperäiseen ideaan. Ja sitten on semmoinen homma, että esimerkiksi sosiaalipalveluissa on paljon sellaisia tilanteita, että se henkilökohtainen tapaaminen olisi ihan välttämätön. Että asiat ei vaan hoidu chatissa, eikä puhelimessa, eikä Teamsissa, eikä Zoomissa, eikä missään, vaan pitäisi päästä samaan huoneeseen niin kuin sen viranhaltijan tai työntekijän ja sitten sen asiakkaan, niin sitten asiat alkaisi selvitä. Niin kunnissa voitaisiin ottaa huomioon tämä, että rakennetaan tämmöisiä turvallisia asiakaspalvelu- ja kohtaamistiloja, näitä tapaamistiloja. Sehän ei ketään haittaisi, että jo normaalikäytössä olisi sellaisia tiloja, joissa tavallinenkaan flunssa ei pääse leviämään niin kuin siltä työntekijältä asiakkaalle eikä päinvastoin. Siinä olisi paljon semmoista niin kuin pientä käytännöllistä ja järkevää, mutta että nämä asiat eivät etene, jos ihmiset eivät niitä edistä. Että siis, sitten kun tulee korona hellittää ja kaikki ajattelee, että huh ja puh, että nyt tästä selvittiin, niin silloin on justiinsa sopiva hetki ajatella sitä, että miten rakennetaan nyt hyvän sään aikana niin kuin tilannetta entistä turvallisemmiksi ja paremmaksi. Nuorten osallisuudesta tuli paljon ehdotuksia. Monissa kunnissa nuorisovaltuusto edustaja kutsutaankin läsnäoloja puheenoikeutettuna jokaiseen kunnanhallituksen kokoukseen, moniin lautakuntiinkin, mutta ei tätä kaikkialla tätä ei ole käytössä tätäkään mallia, sitä voisi parantaa. Sitten se lasten ja nuorten kuuleminen ihan systemaattisesti, niin se on yksi iso kehitysalue kunnissa. Heillä on vaikka mitä sanomista, jos heitä kuultaisiin, ja sitten se ei heidän ottamisensa vakavasti, mihin muun muassa tämä osallistava budjetointi olisi ihan hirveän hyvä systeemi, että sitten kun lapset ja nuoret oikeasti saa miettiä myös rahojen käyttöä ja he tutkitusti tekee sitä hyvin vastuullisesti ja fiksusti, kun tämmöisiä rakennetaan. Ja sitten moni otti esille, että nuorten mielenterveyspalvelut on ihan oikeasti hoidettava kuntoon, on se vastuutaho aivan nimeltään ihan mikä tahansa, niin tämä on meidän yhteiskunnan niin kuin tämmöisiä kriittisiä kysymyksiä ja siihen on voitava vaikuttaa. No sitten oli tämä juttu, että kun nykyään on vähän tämmöistä kärjistynyttä ja rähinöinnille altis tämä tilanne, niin siitä puhuttiin monen kanssa, että sivistys on semmoinen voimavara, että sivistys on ihmisiksi olemista. Se ei ole vain kirjaviisautta tai sivistyssanoja, vaan se nimenomaan ei ole niitä, vaan se sivistys on ihmisiksi olemista ja viksusti käyttäytymistä ja ystävällistä huomioon ottamista ja vuorovaikutusta. Ja tämmöinen populismi ja höpsismi ja muu riekkuminen, niin siihen ei pidä mennä mukaan ollenkaan eikä vastata samalla mitalla ja tosiasiassa kannattaa aina pysyä. Ja
se kunnat voivat ajatella myöskin, että semmoinen kärjistyneen ilmapiirin purkaminen on tämmöinen ihan on oma tärkeä sosiaalinen projektinsa, että miten me voimme parantaa osaamistamme siinä, että tilanteet ei pääse kärjistymään ja että miten myös päätöksentekijät voi sitoutua keskenään siihen, että puhalletaan yhteen hiileen, varsinkin kriisitilanteissa, mutta mielellään kyllä myös muuten, että siitähän ei voi mitään huonoa seurata sellaisesta, että jos koitetaan olla tässä ihmisiksi ja tappelematta keskenämme, niin se on aina parempi. No sitten ihan loppupuolella olemme, eli nyt jos jokin ehdotuksista tuntuu olevan lähellä sydäntäsi, niin katso ihan ja oikein erittäin mielellään tätä pumaskaa, jonka olette kaikki saaneetkin. Ja sitten nyt mä lopetan tämän jakamisen, tulinko itse takaisin tähän kuvaan. Ja poimikaa sieltä, ja sitten meillä on vielä semmoinen hauska lisuke tässä jutussa, että me ollaan tehty podcasteja, jotka on semmoisia niin kuin minikokoisia radio-ohjelmia. Niitä on 5 kappaletta ja niissä on tämmöinen häkellyttävä dramaturginen ratkaisu, että Santeri A-niminen hahmo ilmestyy niissä Seppo Kääriäinen -nimiselle hahmolle, jota podcasteissa erittäin onnistuneesti esittää Seppo Kääriäinen. Ja sitten siinä on nuoria viisaita ihmisiä, jotka sitten kertoo varsinaisesti, mitä sitten pitäisi tehdä. Ja nämä podcastit pistetään tässä jakoon, saatte sitten meiltä linkkejä niistä ja näin, mutta jos onnistuisin, niin mäpä soittaisin teille nyt ihan minuutin mittaisen pätkän tässä oman osuuteni päätteeksi. Minäpäs koitan sen tuosta saada esille. Nyt siinä olisi tuo ääni päällä ja näin. Asiat mennyt eteenpäin, vai onko ne? Mä kysyn tuolta nuorukaiselta. Se näyttää tietävältä. Santeri, terve vaan terve. Mitä sä tiedät? Tulin sua kuulemahan. Onko sulla nuorita hallinnossa täällä? No toki sä, vaan ei minua niin useasti ennen nuorukaiseksi nimitellä, niin ei mennyt heti tunnistua. Se riippuu kehen vertaa. Mulla on jo kohta 160 mittarissa, mutta jos nykyään saa herrojakin sinutella, niin mä sanon sitten ottaa Seppo. No kyllä se käypi hyvin. Meillä on Santeri täällä nykyään aika erikoista. Meillä on korona riesana, perskuta sentä. Otapa sinäkin, Santeri, tämmönen maski tuosta pinosta ja nuomalle sitten siitä. Meidän iso kysymys on, miten myös selvitään. Eli miten Suomesta tehtäisiin tämän jälkeen entistä iskun kestävämpi yhteiskunta, joka olisi parempi meille kaikille täällä eläville ja tulevaisuudessa eläville. Haluatko sinä, hyvä menneisyyden mies, kuulla tästä asiasta vähän tarkemmin? No tottahan toki. Nykynuorison ajatukset on mua kiinnostaneet aina. Vanhoilla ajatuksilla ei pitkälle päästä, niinhän mä sanoin jo 200 vuotta sitten. Uusia olla pitää. Ja näinpä näitä uusia ajatuksia sitten esittelevätkin nämä nuoret viisaat ihmiset, joita nämä herrat sitten ryhtyvät noissa podcasteissa seuraavaksi kuuntelemaan.